Nainen, saat yllätyksen. Mun pari frendiä tulee kyläileen. En edes tiedä kuinka nälkä niillä on. Mut on ja janokin on jo mittaamaton. Tuo bisset pöytään huurteisina kaikille tarjotaan. Nyt vedellä papupataa jatketaan. Nainen, älä pingota. Ei tarvii pöytää kattaa, tuoli tarjota. Lautaset lattialle laittaa saa. Aperitiiviksi vähän makkaraa. Toi jotain pientä lientä, sientä, sitruuna leikataan. Nyt vedellä papupataa jatketaan. Nainen, saanko maistaa? Nyt kaikenlaista herkkua sä saat paistaa. Riisiä ja maniokki-jauhoa. Papujen rinnalla sä voisitko tarjoa? Olkoon filettä saparoa, kaikki sekaan vaan. Nyt vedellä papupataa jatketaan. Nainen, muista suolaa. Nyt joka sortin lihapalaa suolata saa. Eikä rasvan kanssa pihtailla. Kunnon papupata on kyllä vertaansa vailla. Jos veljen lämmet tekee tiukaa, me piikillä